Hei! Hyvä vittu. Tuho. Poistettiin. Pyö karpiini ja kaksiksi. Ne vaan tuli sieltä. Joo. Ei kysynyt kysymyksiä. Et loot täällä niitä bokseja varmaan. Ei oikein osunut. Mä tiedän miksi. Huono tilanne. Me tuli kaikki niinku... Älä viitti. Hyvä, sä oot noobi äijä. Joo, jep. Vittu se ei oo muohi. Silloin 4-8 charge rifles, niin... Se oli tolleen hyvä trade. No joo. Taisi jäädä bannerit saamat. Joo. Ne tulee. Eiku mitä tossa sit voi tehdä? Charge rifle nyyppäsiä, niin plus 50 HP kanssa painaa duunin. Pitäisikö mun hyppää kartasta tulos vaan? Joo. Miksei? Niin. Siinä. Sä voi. Ei varmaan enää. Oh, I'm gonna... New kill leader appointed.